Laukkasen Kaisa ja olen tuon Riihimäen Hyvinkään ekonomian puheenjohtaja. Ja mä oon Sini Kotola, olen siis tässä Riihimäen Hyvinkään ekonomian viestintävastaavana ollut nyt pari vuotta. Riihystä mä oon kuullut aikanaan varmaan Ekonomiliiton kautta, eli on tiennyt, kun on Ekonomiliiton jäsen ollut yli 25 vuotta, kauhean sanoa, mutta näin. Tiesin, että täällä on paikallisjärjestö. No Riihystä varmaan on kuullut ihan ensimmäisen kerran sähköpostin kautta, mikä on tullut, että hei, että tämmöinen niin yritystapahtuma on olemassa, kun mä valmistuin tuossa 2011 ja olin silloin ja siinä ulkomailla ja sitten tulin takaisin paikkakunnalle, niin eksyin tämmöiselle yritysvierailulle ja siellä oikeastaan sitten tutustuin Kaisaakin, niin sitä kautta tähän Riihimäen Hyvinkään ekonomeihin sitten. Niin, mä hyökkäsin siis sinne, että haluatko tulla mukaan hallitukseen, kun haluttiin nuorempia jäseniä. Joo, se oli aika tehokasta toimintaa. Mä oon ollut mukana vissiin 4 vuotta ja mä oon ollut myös alun perin hallituksessa siitä lähtien, kun mä tulin. Mä oon puheenjohtajana nyt 2 vuotta. Joo, 2 vuotta. Joo. Ja puheenjohtaja tekee sitten kutsuu koolle ja katsoo, että kaikki suunnilleen toimii ja yrittää luoda intoa. Mä tosissaan teen näitä viestintähommia, niin sitten aina lähettelen meidän jäsenille viestejä tapahtumista ja yritän aina koota sitten kaikkea muutakin, mitä tulee vaikka jostain muista niin kuin yhteistyökumppaneilta tai muuta tämmöistä, mihin voidaan osallistua myös, niin sitten semmoisia viestejä. Hallitus on kyllä paras paikka, että jos haluaa nähdä ja olla mukana aidosti siinä, niin näkee kaiken, mitä siellä tapahtuu. Se on oikeastaan yhteishommaa se, että kuka järjestää mitäkin, että vähän eri vastuuhenkilöt yritetään saada, että kaikki tavallaan hallituksessa kantaisi kortensa kekoon. Mitä Riihyllä on tarjota jäsenille? Joo, vaikka mitä mä sanoisin. Niin, no tosi laidasta laitaa. Meillä on kuitenkin koulutuksia ja sitten on kulttuuritapahtumia, liikuntatapahtumia. Yritetään järjestää etuja, jos on joku paikallinen tapahtuma, niin kuin vaikka nyt kun Hyvinkään oli asuntomessut, niin sehän oli aika hitti sitten, että sinne saatiin ryhmäalennuksia, niin niitä meni kyllä tosi reippaasti sitten. Erämessu oli sama juttu. Sitten meillä oli joku Club Food Fight tai joku muu konsertti, eikö ollut aika suosittu. Joo. Semmoinen ehkä niin kuin mielenkiintoisin tapahtuma, mikä on ollut, niin mun mielestä se on se meidän Joutsenen vierailu. Se oli tosi karismaattinen Joutsenen toimitusjohtaja. Finland Riihimäellä, kun oltiin siellä. Joo. Me ollaan vähän lisätty yhteistyötä noiden 2 paikallisyhdistyksen kanssa. Tuossa on toi Forssa ja Hämeenlinna. Ja sitten yritetään katsoa, että esimerkiksi koulutukset on, että niitä voidaan aina tarjota sinne naapuriyhdistyksille. Samoin muita tapahtumia, että voidaan sitten verkostoitua vähän laajemminkin. Ja sitten toinen uusi alue on ehkä tuo Nuorkauppakamarin ja meidän yhteistyö. Eli tavallaan ollaan niin kuin sovittu Nuorkauppakamarin kanssa, että meidän jäsenet voi osallistua sinne koulutukseen. Verkostoituminen on ehkä se niin kuin tärkein juttu, että tavallaan tapaa samanhenkisiä tai monenhenkisiä ihmisiä, myös samanhenkisiä ihmisiä. Että aika paljon tuntee enemmän ihmisiä, kun on ollut tässä Riihyn toiminnassa mukana, mitä tulisi muuten.